Tämä maailma ja aika eivät pysy paikallaan. Muutos on maailman laki. Ja sivusta katsojat tulevat aina jäämään jälkeen. Kuten sanoin, he tulevat jäämään jälkeen! Komio, taisin jäädä jälkeen. Pääministeri Castro, tämä ohjuskriisi oli viimeinen niitti. Me melkein tuhosimme toisemme, joten kutsumme teidät tänne... Hyvin mielin. Niin, hyvin mielin. Sopimaan tämän asian. Joten mitä hän täällä tekee? Hänhän hävis! Kuten aina sanon, unohda viholliselle, mutta muista nimet. No niin, herrasväki, kuten tykkään ajatella, maailmamme pitkän historian aikana on ollut sukupolvia, jotka... Kuka täällä ryskyttää ovia? Vain myrsky Dick. Rauhoitu. Yes! Pentagoniin on murtauduttu. Zombeja. Herrasväki, tällaisina aikoina kapasiteetti puolustautua on ja tulee aina olla massiivinen. Kaiken muotoista aggressiota vastaan. Herrasväki, lataa ja varmista. Viva la revolution! Viimeisiä sanoja, herra presidentti. Ei, Jack. Yhtään rohkaisivia sanoja arvon sotureillenne. Älkää toivoko helppoa elämää, ystäväni. Toivokaa voimaa.